No hei, yksi mun oppilas ja kaveri kysyi tänään, että mitä se tarkoittaa, kun mä tein näin. Samalla kun mä sanoin yhden sanan. Ja mä aion nyt selittää teillekin, jos joku ei sitä vielä tiedä. Eli se tarkoittaa sarkasmia. Ja eli että mä en oikeasti tarkoita täysin sitä, mitä mä sanon, ja se on jotenkin vähän vitsi. Esim. Jos mä sanon itsestäni, että mä olen opettaja, se on totta, se on ihan oikein. Mutta jos mä sanon, että mä oon opettaja, eli mä teen nämä, niin se tarkoittaa, että mä en oikeasti ole mikään opettaja, mä en ole pätevä, mutta mä vaan nyt yritän olla semmonen. Okei, eli toivottavasti mä en ole mikään opettaja. Tai jos joku ihminen, kenestä sä et oikein pidä, niin haluaa tulla sun luokse kylään, niin sä voit sanoa, että mun ystävä tulee kylään. Tietenkään älä sano tätä sille ihmiselle, mutta sä voit kertoa jollekin toiselle. Ja se sitten tajuaa, että okei, mä ymmärrän. Tai jos on semmonen laiska ihminen, jolla on kuitenkin työpaikka, mutta ei oikein tee siellä mitään, niin sit sen pomo voi sanoa jollekin toiselle sitä ihmisestä, että hän on täällä töissä. Että se kyllä saa palkkaa sieltä, mutta ei se niinku tee oikein mitään. Se vaan laiskottelee. Ja jos tää kyseinen laiska ihminen sitten tulee tämän työpäivän jälkeen kotiin, on noin niin väsynyt ja voi että kun oli rankkaa, niin sitten se ihminen, joka tietää, että se ei oikeasti tehnyt paljon mitään, niin voi sanoa, että hän on tehnyt niin paljon töitä. Että vähän niinku sarkastisesti yrittää olla ymmärtäväinen. Ja tämähän nyt liittyy hyvin läheisesti tämä pieni sarkasmi tähän Suomen kevääseen, koska ulkonahan on, ainakin täällä minun kotikaupungissani on suuret lumikasat. Ja eli ulkona on talvi, mutta kalenteri sanoo, että on kevät. Niin mähän voin toivottaakin teille nyt, että hyvää kevättä.